Hei vaan sinne kuvaruutujen toiselle puolelle ja tervetuloa jälleen tähän syyskuun kiviennusteen äärelle. Hei ja millainen kesä meillä on takana. Ja voin uskoa, että jokainen meistä omalla tavallaan on päässyt kokemaan tämän alkuvuoden valtavat muutosvoimat. Ja se, että sinä olet nyt kuuntelemassa tätä videota juuri tällä hetkellä siellä oman kuvaruutusi äärellä, niin se kertoo minulle siitä, että sinä olet selvinnyt tästä muutoksesta eteenpäin. Ja tosiaan kaikki nämä tapahtumat eivät tapahdu aina lineaarisesti juuri sen kuukauden aikana, jolloin kerron niistä, vaan jokainen kokee tietynlaisen kehityksen eteenpäin oman sisäisen aikataulunsa mukaan. Ja jos haluat palata tämän vuoden tai edellisvuoden videoihin ja tarkastella jotain tiettyä kuukautta, joka mahdollisesti on ollut sinulle erityinen tai josta olet saanut vasta nyt jälkikäteen pienen oivalluksen siitä, että tuo nimenomainen kuukausi jollain tavoin muutti elämääsi, niin voit aina palata näihin vanhoihin videoihin ja käydä kuuntelemassa, että millaisia energioita tuohon kuukauteen onkaan liittynyt. Ja näin ollen palaamalla näihin jo julkaistuihin videoihin pääset saamaan itsellesi hieman ehkä syvemmän ymmärryksen siitä, millaisia kaikkia asioita tuohon tiettyyn kuukauteen on liittynyt ja millaisia muutoksia tai millaisen alkusysäyksen se on kenties antanut sinulle sitten eteenpäin siellä omassa elämässäsi. Mutta nyt olemme tosiaan syyskuun alussa ja niin kuin sanoin, niin meillä monella varmasti on takanamme aika huikea kesä, kaikki ne mahdollisine muutoksineen. Muutokset eivät välttämättä ole aina tulleet esiin positiivisina muutoksina. Tässä kun olen seuraillut tuttavien ja ystävien postauksia ja kertomuksia, niin kaikki esiin tulleet muutokset eivät ole näyttäytyneet aina positiivisena. Mutta haluan muistuttaa, että vaikka joskus elämä näyttäytyisikin meille hyvin raadollisena ja saisi meidät kyseenalaistamaan elämän tai universumin päätökset oman elämämme kohdalta, niin silti haluaisin muistuttaa, että kaikkien tapahtumien, kaikkien mahdollisten elämän tapahtumien takana on aina halu saada meidät jollain tavoin eteenpäin siinä omassa elämässämme ja siinä omassa kehityksessämme ihmisinä. Joten jos sinä olet ollut sellainen henkilö, jolle nämä muutokset on tuotu haasteena tämän vuoden aikana, niin onnittele itseäsi siitä, että olet vielä tämän videon äärellä ja et ole luopunut toivosta ja haluat sydämestäsi vielä etsiä vastauksia ja ymmärtää
näiden tapahtumien syvemmän merkityksen itsellesi ja erityisesti omalle tulevaisuudellesi. Ja tuossa muutamia öitä sitten näin erityisen unen, jossa mieleeni nostettiin niin tuttuja ihmisiä kuin myös tuntemattomia ihmisiä ja heidän talojaan. Ja jostain syystä aina tämän ihmisen kohdalla nostettiin esiin myös tuo mahdollinen talo, jossa hän asustaa tai johon hän mahdollisesti muuttaa. Ja tavallaan tämä näytettiin hieman kuin tämmöisenä, miten sen sanoisi edes, tämmöisenä tietynlaisena matriisina, verkostona, josta vaan yksittäisiä ihmisiä nostettiin esiin ja heidän kotejaan. Ja tämä tavallaan itselleni kuvastaa symbolisesti sitä, itse asiassa tästä oli puhetta jo tuolla meidän kesän retriitissä, eli talo edustaa aina jollain tavoin sitä meidän omaa sisäistä rakennelmaamme, sitä rakennelmaa, jonka olemme rakentaneet itsellemme ja jonka sisällä elämme omaa elämäämme. Eli erilaiset arvot ja uskomukset ja erilaiset opitut asiat ja erilaiset kokemukset ovat auttaneet meitä rakentamaan tietynlaisen talon ympärillemme. Ja tämä unien symboliikka näistä ihmisistä ja näistä lukemattomista taloista, joita otettiin esiin, niin se kertoi minulle tästä muutoksesta, siitä miten monen ihmisen huomio on nyt tuotu takaisin sinne heidän oman elämänsä perusteisiin ja kaikkiin niihin mahdollisiin asioihin, jotka tukevat tuota rakennelmaa, jossa he elävät tällä hetkellä. Ja jos tuo rakennelma, jos tuo talo, symbolisesti tuo talo, jossa asustat oman mielesi ja oman kehosi ja oman sydämesi kanssa, niin jos tuo rakennelma ei tue sinua kaikin mahdollisin tavoin, niin silloin saattaa olla, että edessäsi on joko tulossa muutoksia tai olet ehkä jo oivaltanutkin, että nuo rakennelmat eivät olleet omalle kasvullesi otollisia, eivätkä myöskään välttämättä kaikille niille osapuolille, joita olet kiinnittänyt mukaan tuohon omaan elämän rakennelmaasi. Ja näin ollen saattaa olla, että olet sitten käynyt läpi tässä jo tämän vuoden aikana tai erityisesti kesän aikana hyvinkin suuria muutoksia. Ja tämä ajatus oli hieman kuin tämmöinen pieni alustus syyskuun energioihin, koska syyskuun kiveksi kanavoitui aikoinaan tällainen ihana musta turmaliinikivi. Ja turmaliini tulee meille nyt tässä vaiheessa hieman kuin maadoittamaan meidät. Joko nämä kokemukset ja tapahtumat, joita olemme tämän vuoden aikana kokeneet, niin joko ne ovat saaneet meidät pysähtymään sen oman itsemme äärelle, miettimään niitä asioita, niitä omia perusarvojamme, joita meillä on omassa elämässämme, ja kaikkia niitä käytänteitä ja kaikkia niitä
tapoja, joilla viemme omaa elämäämme eteenpäin. Tai kyseessä saattaa olla jokin sellainen uusi oivallus omasta itsestäsi. Ehkä olet sattumalta ohjautunut johonkin tapahtumaan, johon et olisi välttämättä muutoin mennyt. Ehkä ystäväsi on kutsunut sinut mukaan tai sattumalta olet kävellyt sisään johonkin tiettyyn tilaisuuteen tietämättä täysin, mitä tuolla tilassa tai tapahtumassa itse asiassa tapahtuu. Ja saattaa olla, että näissä yllättävissä ja näissä spontaaneissa tilaisuuksissa tai tapahtumissa olet voinut tehdä itsesi kanssa jonkun suuren oivalluksen, olet mahdollisesti päässyt tapaamaan uusia ihmisiä, jotka ovat jollain tavalla inspiroineet sitä omaa sisäistä maailmaanne. Ja tämän myötä olet voinut saada itsellesi jonkun valtavan uuden oivalluksen itsestäsi, aivan kuin universumi olisi muistuttanut sinua jostain sellaisesta osasta itseäsi, josta et ole ollut aikaisemmin tietoinen tai joka on ehkä unohtunut sinulta vuosien mittaan. Ja tämän kesän ja tämän vuoden tapahtumat ovat olleet hyvin merkityksellisiä juurikin tämän vuoksi, että universumi tavalla tai toisella on saanut käännettyä sen oman huomiomme takaisin omaan itseemme. Ja minkä vuoksi tämä itseen kohdistuva huomio on nyt tärkeää, niin uskon, että se liittyy tuleviin vuosiin, tuleviin mahdollisuuksiin, joita meille esitellään tulevien kuukausien ja vuosien aikana. Se mahdollisesti liittyy näihin kohtaamisiin, näihin uusiin ihmisiin, joihin olet päässyt tutustumaan ja siihen, mitä joko he voivat tarjota sinulle tai mitä itse voit tarjota heille. Ja nämä uudet kohtaamiset ovat tämmöisiä hyvin tärkeitä uusia yhteisiä matkoja, joita pääset tekemään sitten näiden ihmisten tai näiden tapahtumien myötä tai näiden työmahdollisuuksien myötä tai mitä ikinä se onkaan omalla osallasi, niin nämä yhteistyökuviot tulevat olemaan todella tärkeitä oman kehityksesi kannalta tulevien vuosien aikana. Ja tosiaan, jos kyseessä omalla kohdallasi on enemmänkin ollut sitten se vanhasta irtipäästäminen, muutokset, jossa olet joutunut luopumaan joistain isoista asioista, tai jokin tapahtuma, joka on mullistanut täysin oman elämäsi päälaelleen, niin myös nämä tapahtumat ovat tapahtuneet tarkoituksella, että voisit päästä ottamaan ne askeleet itsesi kanssa, jotka veisivät sinua eteenpäin omassa elämässäsi niille paljon suotuisammille alueille ja suotuisampiin suuntiin ja sellaisiin
tapahtumiin, sellaisiin yhteyksiin ihmisten kanssa, jotka todella avaisivat sitä omaa sydäntäsi eteenpäin ja jotka todella auttaisivat sinua kasvamaan ihmisenä eteenpäin. Joo. Ja tosiaan se, että tämä turmaliini, tämä ihana paksu musta kivi, tämä on aika painava kivi myös. Eli tämä paksu musta turmaliinikivi, tämä on ominaisuuksiltaan hyvin maadoittava kivi. Ja turmaliini tulee meidän tueksi tässä kohtaa elämäämme tuomaan jalat uudelleen hyvin vahvasti maan pinnalle. Tiedän, että osa meistä, jotka olemme saaneet valtavia uusia ideoita tämän kesän aikana tai olemme tavanneet uusia innostavia ihmisiä, jotka ovat saaneet sen oman sisäisen inspiraatiomme roihahtamaan täyteen tuleen, niin turmaliini tulee nyt hieman kuin jarruksi. Se tulee elämäämme jarruksi myös näiden ihmisten kohdalla, jotka ovat kokeneet suuria menetyksiä, myös heille jarruksi, että he eivät vaipuisi sinne synkkyyteen ja sinne epätoivoon, kun myös sitten nämä toiset, jotka haluaisivat jo pyrähtää valtavaa vauhtia eteenpäin, niin turmaliini tuo nyt meille tähän hetkeen valtavan maadoituksen ja tuo meidät takaisin niiden elämän perusasioiden äärelle. Ja tavallaan turmaliini pyytää meitä tarkistamaan nyt ne meidän omat rakennelmat elämässämme ja kaikki ne tukipilarit, joihin elämämme nojaa, jota onko ne varmasti sellaisia tukipilareita, että mitä tahansa tapahtuukin, niin me voimme aina tipahtaa omille jaloillemme takaisin. Eli tavallaan ennen kuin voimme mennä eteenpäin kaikkien näiden uusien asioiden kanssa, joita eteemme on nyt juuri tuotu, niin meidän täytyy olla varmoja siitä, että se rakennelma, jonka olemme rakentaneet itsellemme, että se varmasti kestää nämä seuraavat askeleet ja sen seuraavan kehitystason, johon olemme kurkottamassa. Ja tämä ihana musta turmaliini, näette, että tämä on tämmöisistä pienistä niin kuin säikeistä koostunut. Eli tavallaan voitte nähdä, miten täällä on tämmöisiä pieniä säikeitä tässä kivessä. Ja kun valo osuu tähän kiveen, niin voitte nähdä, miten tuonne säikeiden väliin jää aina tommonen pieni tumma varjo. Ja mitä tämä varjo tarkoittaa tässä hetkessä? Se tarkoittaa tietynlaista sisäistä työskentelyä. Tällä on itse asiassa kaksikin tämmöistä hyvin tärkeää merkitystä juuri tähän hetkeen. Ensinnäkin se
se voi tarkoittaa tämmöistä työskentelyä jonkun hyväksi ilman, että sinä välttämättä kertoisit tästä asiasta kenellekään eteenpäin. Kyse on aidosta auttamisesta ja avun vastaanottamisesta itsellesi ilman, että siitä pitäisi julkisesti kaikille ihmisille toitottaa. Eli kun tämänhetkinen maailman tilanne on sellainen, että jokaisesta pienemmästäkin asiasta julkistetaan tiedote omasta elämästä, että mitä elämässämme tapahtuu ja miten olemme olleet mukana erilaisissa tilanteissa ja miten olemme saavuttaneet erilaisia asioita ja miten olemme auttaneet tiettyjä henkilöitä tietyissä asioissa. Niin nyt tämä turmaliinin energia tuo meidät niin vahvasti tähän omaan arkiseen päivätoimintaan mukaan, joko niin, että sinä itse olet ollut hieman tai tulet olemaan hieman avun tarpeessa, tai olet sitten itse mahdollisesti pystynyt antamaan apua tai uutta tietoa eteenpäin jollekin toiselle henkilölle. Ja tämä on hyvin tämmöistä konkreettista avunantoa nyt, hyvin pyyteetöntä avunantoa ilman minkäänlaisia odotuksia ja ilman minkäänlaisia vaatimuksia siitä, että minun pitäisi saada nyt jokin palkkio siitä, että minä olen auttanut jollain tavoin toista henkilöä, tai että minä olisin velvollinen antamaan jonkin palkkion toiselle henkilölle, joka on jollain tavoin mahdollisesti auttanut meitä suurestikin omassa elämässämme eteenpäin. Turmaliini tuo meidät. Mä epäilen, että tämä on tämän kokemuksen tarkoitus, se, että keskitymme hetkeksi niihin omiin lähimpiin ihmisiimme, jotka oikeasti tarvitsevat apua, tai löydämme elämäämme niitä ihmisiä, ei löytäminen on ehkä väärä sana, vaan että avaamme sydämemme myös niille ihmisille, jotka pyyteettömästi haluaisivat auttaa meitä itseämme, niin tämä kokemus liittyy tuleviin vuosiin ja siihen yhteistyöhön, jota pääsemme tekemään sitten tulevien vuosien aikana. Miten sanoisin tämän oikein? Uskon, että se jalat maassa tekeminen, jota pääsemme nyt tällä hetkellä elämässämme tekemään ja jonka äärelle meidät nyt niin kuin lasketaan, eli tavallaan meille ei anneta mahdollisuutta nyt niinkään mennä niin vahvasti niiden unelmien perään, eikä meille anneta mahdollisuuksia sitoa mitään kovin tiiviitä suhteita yhteistyökumppaneiden kanssa, uusien parisuhteiden kanssa, mitään sellaista, mikä sitoisi sinut juuri tällä hetkellä johonkin sellaiseen, mikä ei välttämättä ehkä olisikaan sinulle täysin oikea valinta. Joten joskus siinä pelkässä innostuksen pyrähdyksessä me saatamme
tehdä hätiköityjä päätöksiä ja saatamme joutua sitten tilanteisiin, joita sitten joskus jälkikäteen voimme ehkä hieman katua. Mutta tarkoitus tällä turmaliinin maadoittavalla energialla on nyt antaa sinulle mahdollisuus tulla hyvin tietoiseksi kaikista niistä tapahtumista, joita elämässäsi on juuri nyt tapahtumassa tällä hetkellä. Tulla tietoiseksi kaikista niistä uusista ihmisistä ja uusista mahdollisuuksista, joita eteesi on tuotu, ilman että sinun täytyisi juuri nyt hypätä vielä mukaan tuohon omaan innostukseesi. Turmaliini pyytää meiltä hieman malttia nyt tällä hetkellä ja haluaa meidän olevan todellakin tietoinen kaikista niistä valinnoista, joita olemme tekemässä, kaikista niistä tapahtumista, joihin olemme hyppäämässä mukaan, kaikista niistä sopimuksista, joita olemme allekirjoittamassa juuri tällä hetkellä. Ja turmaliini pyytää meitä uudelleen hieman arvioimaan ja tarkistelemaan niitä perustoja, että onko meillä varmasti kaikki ne tukipilarit olemassa, joita me tarvitsemme tuon oman kasvumme eteenpäin viemiseksi. Ja toinen asia tästä turmaliinista, tästä ihanasta valtavasta kivestä, joka jo heti käsiin otettaessa on todella maadoittava. Pienenä vinkkinä tämän kiven kanssa on aivan ihana nukkua. Saat todella lempeät ja syvät unet itsellesi. Niin toinen tällainen turmaliiniin ja näihin turmaliinin juonteisiin liittyvä asia on se, mitä sanoin, että valon osuessa tähän kiveen, niin tänne väleihin jää tämmöisiä tummia varjoja. Niin nämä varjot edustavat meidän omia sisäisiä maailmojamme, sellaisia alueita omasta itsestämme, joista emme ole niin tietoisia. Ja kyseessä ei välttämättä ole mitään negatiivisia asioita, vaan enemmänkin puhun nyt sellaisista lahjoista ja sellaisista kyvyistä, joista et ole vielä tietoinen itsessäsi. Ja tämä syyskuun maadoittava energia, kun meidän olemus tuodaan sieltä korkeuksista takaisin tähän meidän arkielämään hyvin vahvasti mukaan, niin nämä kaikki teot, nämä kaikki yhteydet ja kaikki kommunikaatio, jonka käymme läpi itsemme ja toisten ihmisten kanssa, niin ne antavat meille mahdollisuuden oppia itsestämme jotain sellaista, mistä emme olleet itse asiassa tietoisia. Ja näin ollen, kun turmaliini hieman kuin hidastaa vauhtiamme tässä kuussa, se antaa tällä hitaudellaan
meille mahdollisuuden oivaltaa erilaisia asioita itsestämme. Se, että meillä annetaan tilaa ja rauhaa, niin se antaa meille mahdollisuuden tulla tietoiseksi erilaisista osista itseämme. Joten syyskuu saattaa olla vähän semmoinen hitaanpuoleinen. Sinusta voi tuntua, että varsinaisesti et pääse ehkä viemään erilaisia asioita eteenpäin, vaan nyt enemmänkin huomiosi tuodaan kaikkeen semmoisen hyvin pieneen yksityiskohtaiseen tekemiseen. Hieman kuin rappaisit itsellesi niitä oman tulevan kotisi perustoja valmiiksi. Eli nyt työskennellään siellä talon perustoissa varmistellen, että jokainen kohta tuosta perustasta, tuosta talon perustasta on oikean mittainen, oikean mallinen ja tukeva sille, että sen päälle päästään tulevien kuukausien ja tulevien vuosien myötä rakentamaan jokin todella upea talo. Joo. Tässä oli varmaan suurin piirtein. Katsotaan, olisiko täällä vielä jotain muuta. Ei, tässä oli aika hyvin kyllä nyt niinku kaikki. Eli älä huolestu. Älä huolestu siitä, jos et pääse viemään juuri tässä kuussa nyt omia projektiasi eteenpäin, tai jos omat uudet ideasi eivät saa tuulta alleen, tai mitä ikinä se onkaan, mitä omassa elämässäsi yrität viedä eteenpäin, niin älä huolehdi siitä, jos ne asiat, joita haluaisit tapahtuvan, ei tapahdu juuri nyt, koska sinulle on annettu mahdollisuus nyt tarkastella ja katsella rauhassa näitä uusia eteesi tuotuja mahdollisuuksia ja arvioida niiden hyödyllisyys oman elämäsi kannalta ja samalla antaa sinulle mahdollisuuden todellakin oivaltaa näiden uusien ihmisten ja uusien mahdollisuuksien todellisen arvon tulevaisuudellesi, että et vahingossa sano ei niille tahoille, joissa todella pääsisit kasvamaan eteenpäin ihmisenä. Joo, mikä tässä on ollut tarpeeksi. Eli tosiaan nyt voisin tähän loppuun vielä sitten kertoa hieman tulevista tapahtumista. Olen osallistumassa nyt tässä syksyn mittaan muutamaankin erilaiseen tapahtumaan ja ensimmäinen tapahtuma niistä on Kokkolassa tässä syyskuun lopulla, eli 28. ja 29.9. on Kokkolassa tämmöiset ihanat henkiset messut kuin Rohkeus olla minä. Ja minä tulen olemaan tuolla messuilla oman kirjani taittajan kanssa. Tulen pitämään siellä kumpanakin päivänä pienen esittelypuheen tuosta Sisäinen viisautesi kirjasta. Ja Kokkolassa minulla tulee olemaan myös pieni workshoppi, semmoinen 50 minuutin mittainen workshoppi,
Ja omilla sivuillani tuolla www.reijalamme.com-sivuilla löytyy jo ennakkoilmoittautuminen tuohon workshopiin. Ja jos haluat tulla tuonne Kokkolaan moikkaamaan minua, niin ilolla haluaisin päästä juttelemaan sinun kanssasi ja kohtaamaan sinut ihan kasvotusten. Ja tosiaan toi ennakkoilmoittautuminen on tuonne workshopiin vain 10 euroa ja ovelta ostettuna sitten 15 euroa. Joten sydämellisesti tervetuloa mukaan tuonne Kokkolan messuille. Ja sitten 5.10. heti seuraavana viikonloppuna tulen osallistumaan Ilon valkeat messuille tuonne Ouluun. Ja siellä lauantaina myös jälleen olen oman kirjani taittajan kanssa. Ja vielä en ole tiedostellut, olisiko siellä mahdollisuutta johonkin pieneen infotilaisuuteen tai pieneen workshopiin, mutta tämä on vielä työstön alla ja katsotaan, miten sen kanssa käy. Joten jos haluat tulla tervehtimään minua Ouluun, niin sydämellisesti taas toivotan sinut tervetulleeksi sinne oman pöytäni ja tuon taittajani pöydän äärelle. Siellä pääset hieman tutustumaan tuohon omaan kirjaani ihan konkreettisesti ja pääset myös sitten tutustumaan tähän uuteen runokirjaani, joka on syyskuun lopulla sitten kohta tulossa myyntiin. Ja sitten 19.10. eli siis Oulun messut oli 5.10. ja sitten 19.10. Pidän tämmöisen pienen workshopin täällä Jyväskylässä ja siihen on tapahtuman linkki jo tuolla omilla nettisivuillani www.reijalammi.com ja siellä kauppasivuilla löytyy Workshop Jyväskylä. Ja siellä on muutama paikka enää jäljellä, joten jos haluat tulla tuohon Sydämen saakka workshopiin mukaan, jossa käymme läpi hieman sitä omaa aistimaailmaa ja teemme ihan konkreettisia harjoituksia sen oman energiamme kanssa ja saamme syvempää ymmärrystä siitä, että minkä vuoksi sen oman energian aistiminen on niin valtavan tärkeää ja mitä kaikkia uusia ovia se avaa sitten elämäämme eteenpäin, kun opimme kuuntelemaan sitä omaa aistimaailmaamme. Ja tämä pieni workshop on vain 35 euroa ja tosiaan paikkoja on enää muutama jäljellä, joten jos haluat varmistaa paikkasi, niin käy ilmoittautumassa mukaan ja tulen laittamaan linkin vielä tähän videon alapuolelle myös, mitä kautta on sitten helppo ilmoittautua näihin eri tapahtumiin mukaan. Ja sitten yksi tapahtuma on vielä marraskuun loppupuolella, eli ruokakirja- ja viinimessut täällä Jyväskylässä, johon tulen osallistumaan jälleen oman kirjani taittajan kanssa ja tosiaan tervetuloa jälleen sinne sitten meidän pöytämme ääreen tutkimaan noita kirjoja ja myös sitten Katri Parikan ihania muita tuotteita, joita hän on sitten luonut sinne ihmisten iloksi. Ja nämä on nyt tämmöisiä alustavia tapahtumia tai sellaisia, jotka on jo niin kuin sovittu tälle syksylle. Ja olen jättänyt hieman vielä semmoisia avoimia kysymyksiä sinne viikonloppuihin, mahdollisuuksia niin sanotusti universumille myös näyttää jotain tapahtumia tai tilaisuuksia, mihin voisin kenties
osallistua ilman, että kiinnittäisin itseni jo ihan täysin jokaiseen viikonloppuun tältä syksyltä. Ja näiden tapahtumien lisäksi haluan ihan pienesti tuoda esiin uuden runokirjan, josta ensi vedos on juuri tullut tuolta painosta. Tämä ei ole aivan vielä myynnissä. Teimme siihen vielä tänään viimeisiä muutoksia ja laitoimme sen tarkistettavaksi tuonne kustantajalle. Ja mahdollisesti sitten syyskuun lopussa myös tämä ihana englanninkielinen runokirja tulee olemaan teille saatavilla. Ja tämä kirja, tulen pitämään tästä kirjasta ihan oman esitelmän hieman myöhemmin, mutta voin tässä kohtaa jo sanoa, että tämä kirja on minulle henkilökohtaisesti hyvin tärkeä kirja. Ja se on tuotettu suoraan sydämestäni. Se on tuotettu suoraan oman sieluni syvyyksistä. Ja se kertoo tietynlaisesta rakkaustarinasta, joka ei välttämättä ole vielä päässyt tulemaan esiin elämässä täysin sellaisena kuin mitä ehkä olisi voinut olettaa tai kuvitella. Ja sen vuoksi tämä ihana kirja, tämä ihana uusi runokirja tulee olemaan minulle hieman kuin tämmöinen ihana sydämeni esittely teille kaikille muille lukijoille siitä matkasta, jonka olen tehnyt itseni kanssa. Voidaan sanoa, että tässä on tämmöinen pieni pala sitä matkaa, jonka olen tehnyt itseni kanssa ja kaikkien omien sisäisten mielikuvieni kanssa ja niiden tietynlaisten sydäntuntemusten kanssa, joita toivoisin omassa elämässäni tulevan toteen. Mutta tästä hieman myöhemmin sitten lisää ja ehkä odotettavissa on myös pieni arvonta sitten vähän myöhemmin, kun tämä kirja tulee myyntiin ja julkaistaan, niin sitten ehkä pääsen tekemään myös pienen arvonnan uudestaan myös tästä kirjasta, joten näitä ihania kaikkia uusia tapahtumia, kaikkia syksyn messuja ja workshoppeja innolla odottaen ja kaikkien teidän ihanien ihmisten tapaamista odottaen, niin haluaisin toivottaa teille aivan ihanaa syksyn alkua, miten aurinkoinen ja valoisa aloitus meillä onkaan ollut tähän syksyyn. Ja muistakaa antaa turmaliinin nyt maadoittaa teidät hetkeksi. Antakaa turmaliinin tuoda teille se tarvittava rauha ja levollisuus omaan elämäänne niin, että voitte hetken aikaa prosessoida ja keskittyä kaikkeen siihen, mitä olette tässä ihan lähiaikoina kokeneet, millaisia ihmisiä olette juuri tässä lähiaikoina tavanneet, millaisia uusia mahdollisuuksia sinulle on tuotu eteesi ihan tässä viime aikoina,
jotka ovat jollain tavoin hyvin suuresti vaikuttaneet omaan energiatasosi joko laskevasti tai nostavasti. Nyt tässä kuussa ei ole tarve tehdä vielä mitään lopullisia päätöksiä, vaan enemmänkin meille annetaan rauha nyt tutustua kaikkiin niihin uusiin mahdollisuuksiin, joita elämä haluaa meille tarjota eteemme. Joo. Mutta eiköhän näillä terveisillä päästä hyvin alkuun tässä syyskuussa ja vitsi, millaisia kuukausia meillä onkaan vielä edessä tässä vuodessa, joten anna itsellesi aikaa nyt miettiä ja pohtia ja tarkastella omaa elämääsi ja tule tietoiseksi kaikista niistä tukirakennelmista, joita ylläpidät tällä hetkellä omassa elämässäsi ja onko siellä jotain sellaista, mitä haluaisit kenties muuttaa tai jotain sellaista, voisitko ottaa elämääsi jonkun uuden tukipylvään, joka antaisi sinulle mahdollisuuden paremmin mennä eteenpäin. Joten anna itsellesi aikaa tälle pohtimiselle ja nähdään sitten viimeistään ensi kuun puolella tämän samaisen kiviennusteen parissa ja katsotaan sitten, mihin olemme päässeet omien elämiemme kanssa ja omien oivallustemme kanssa ja kaikkien näiden uusien yhteyksien kanssa, uusien mahdollisuuksien kanssa, joita eteemme on tämän kesän aikana tuotu. Joten sydämestäni haluan toivottaa sinulle aivan ihanaa syyskuun alkua, aivan ihanaa syksyn alkua. Tule mukaan ihaniin tapahtumiin, ihaniin messuihin ja toivon mukaan nähdään ihan livenä noissa kaikissa ihanissa tapahtumissa, joihin nyt syksyn myötä pääsen itsekin osallistumaan. Joten ei muuta kuin seuraavaan videoon ja seuraaviin aiheisiin. Moikka!